Jahas, se olisi aika tullut tehdä. Ketjutestauksia ekkoon nyt on vihdoinkin saatu. 1/4 vermeet. Tuohon pikkuekkoihin. Eli 2511 yläkahva ja 2500 patteri yläkahva, niin niihin on nyt saatu 1/4 tuuman vermeet pikkusen pääseistä työpäivän pinteessä jälkeen. Oli hiukan karvanen tommonen pihtakuusi, mikä oli siis, siinä oli 7 latvaa kaiken kaikkiaan ja 5 metristä lähti haarautuu ja haaraa ja sitten haara haarautui haaraksi ja sitten siellä oli noin 7 latvaa, kun niitä oli, en tiedä, onneksi sai suoraan kaalolla, oli just semmonen väli siinä, niin, mutta kyllä voi sanoa, että oli pikkusen karsimista ja kasaamista, risuauto käy hakee perästä. Joo, mutta voi hyvää päivää. Mitä mä olin selittämässä? Niin, 1/4 vermeet niin on nyt ekkoihin saatu. Eli nyt voidaan tehdä 10 tuuman testaukset. Voidaan tehdä eli nyt on 38 pikko 1.3 millinen, 38 pikko 1.1 millinen, 1/4 tuuma pikko 1.1 millinen. Ne löytyy 10 tuumasina. Esimerkiksi nyt niin me voidaan ekkot vetää vuoron perään, leikkaus, aina sama ketjulaippa. Sitten me voidaan heittää sama 1.1 millinen, 1/4 pikko ketju, 56-lenkkinen, niin se käy myös tihliin. Mulla on siihen 10-tuumainen laippa, niin voidaan 150 vetää siihen perään kanssa. Katsotaan, miten se leikkaa. Ja sitten mulla on vielä 1/4 tuuma pikko, 1.1 milliset, niin on 14 tuumasta voidaan ekkoon vetää kans. Ja sitten sama ketju käy myös tihliin, se 14 tuumanen. Semmoset pyyhkäiset voidaan vetää. Tuossa on joku kuiva koivupölkky semmonen. Sitten tosta isommasta voidaan katsoa, jos löytyisi kuivapölkky. Ne on vähän, ei kuvasta todellisuutta, mitä niinku tuolla puussa tekee, koska ne on kuivia puita. Se on, no joskus puu on kuiva tietenkin joo. On kuivakin joo, pystyy kuivaneita ja muuta sen semmoista, mutta pääasiassa tuoreella puulla menisi tietenkin aika paljon vauhdikkaammin. Katsotaan, jos joskus saadaan semmoinen, mutta tää on nyt tämmönen pikaveto tähän näin väsyneenä työpäivän päälle, niin kahtellaan mitä tulee ja voidaan ottaa painoja tossa vähän. Painotkin siitä voidaan ottaa, oikeastaan 150-nenkin voidaan siihen painohommaankin laittaa. Miksei voisi. Enemmän vaan vaivaa nyt puljaa estäis kaikki yhteen kanssa, mutta ei mitään, ikinen väsynyt partareva lähtee testailemaan. Jaahas, aloitetaan painoista, vaikka nyt kun nämä on puhistettu sahoi, ketjut on irti. Tässä on nyt ensimmäisenä DCS 2500 batterivehje, öljy on täys, putsattu batteri siihen mukaan. Painaa batterin kanssa, niin vähän tuon piste tuohonkin mitä väliin sillä. 83 kiloa ilman ketjulaippaa. Sitten voidaan laittaa siihen perille mukaan alkuperäinen ketjulaippayhdistelmä 1.3 millinen, niin se on 3.24 kiloa 1.3 milliselle ketjulaippayhdistelmä. Sitten laitetaan tää mun viritys 1.1 millinen, mihin on vähän reikiä modifioitu, 1.1 millinen ja stihlin ketju 1.1 millinen 38 pikko 3.21, eli se ei ihan hirveästi tippunut siitä vielä. Ei ihan hirveästi tippunut, mutta muutama 10 grammaa. Sitten laitetaan vähän purja, kun näissä on sahailtu, kun ei ole kaikki nyt niin satarasettis puhtettu. Tsumura-laippa 1.1 millinen, en tiedä näkyykö, mutta pienet on hampaat. Pieni kärkipyörä, 1.1 millinen, 1/4 pikko, tsumura, 10 tuumaa, 3.14, nyt tippu 100 grammaa tippu tällä laipalla paino. Sen huomaa heti tasapainos, että se on pikkusen tulee jo takapainon, että se voisi olla 12. Eli se oli 3.14 keveemmillä. Ja otetaan, punteroidaan, kun tää nyt ei ollut ihan täys tankki, tässä oli vähän valskannut, kun korkki ei ole vaille. Otetaan 2511 uusiksi.
2,65. Näkyykö se siellä? Kai se näkyy. Ja sitten otetaan alkuperäisketju. 381,3 pikko. Kymppituuman laipoillahan nämä oli. Se on 307. Elikkä se nousi. Enää muista mitä se äsken oli. Nousiko se 80 grammia oli polttoainetta puuttuu. En tiedä. No joka tapauksessa 307. Sitten lyön tosta. 1,1 milliselle. 304. Tippui se muutama 10 grammaa, mutta aika kevyt, voi sanoa. 1,4 tuumainen. 1,1 millinen. 2,97. Kyllä se alle 3 kiloa menee silti. Joo. Sitten vielä 14, niin mihinkään mä seetin. Mun täytyy hakea se. No, sitten on oltu 14 tuuma ketjukin, se oli stihlis kiinni. 3,16. Se on aika vähän 14 tuuman, 1,4 tuuman pikko, niin se on vähän. Sitten otetaan stihli 150. Se on kans tankattu. Se painaa 3 kiloa ilman ketjuja laippaa. Sitten mulla on 10 tuuman stihlin laippa. Se laitetaan sinne ja otetaan toi sama 1,4 ketju 10 tuuma se käy. Tähän ei oo 3,8 mulle. Hämähäkin hyökkii kimppuun. 3,32 kiloa. Elikkä se on karvan verran painavempi kuin tuo patterivehje, mutta aika samas kastis 10 tuuman kanssa. Sitten ihan kun tässä olisi jotain unohtunut, niin sitten pitäisi 14 tuumana. Siinä on 14 tuuman. 14 tuumana. Stihliin laitetaan se. Tuossa on kettinki. Kettiki siihen noin. Se on 3,44 kiloa. Noin. Siinä meillä olisi nyt painoja. Kuka muistaa? En minä ainakaan. Täytyy katsella videoista, kirjoitella ne ylös vaikka kuvaukseen, että mitä oli milläkin paino, mutta 3,8 ei ole tuohon 150, mulla siihen on saatavilla myös jossain päin maailmaa, ne sahailee semmosilla myös. Ei mitään, lähdetään sitten tekemään koesahuita. 2500 eka veto, akku täys. 10 tuumaa 1,3 milliä. 3,8 pikku. Kaksi, lämmiteltynä, sama ketju, laippa 10 tuumaa, 1,3 milliä. 1,1 millinen. Menee. 2,511. 1,1 millinen 3,8 pikko. Ketju ei ole mitään välissä tehty, ei ole leikattu ja näitä pitäisi olla yhtä tehokkaat näiden batteri- ja polttomoottorivehkeen, niin jotenkin tuntuu vaan, että ei se nyt ihan kyllä oo. Nyt on 10 tuuma, 1,4 tuuma, 1,4 tuuma 1,1 millinen.
Katsotaan, josko nyt löytyisi jotain tehoa. No, parhaitenhan se sillä meni. Ja kuivaa kovaa. Ei oo tota mätää, vaikka on laho kuviota, mutta ei oo vielä ihan kova. 2511, sama 10 tuuman, 1 neljäsosa tuuman, pikko 1,1 millinen. Edelleen tää on vielä täysin vakio, en oo pakaputkelle vielä tehnyt mitään. Toimii hyvin. Sitten otetaan stiili. No, sitten 150. Sama ketju, sama mittainen laippa ja täysin sama ketju siirrettiin ekosta tähän. Mitä on nyt reilu olevina. Tosin tää ei oo nyt silleen, että se voi olla, että tää ei leikkaa nopeammin, mutta tää on tota pakaputkeen modifioitu ja kipinä vähän aikaistettu. Niin. En tiedä. Hyvin meni, mutta en tiedä. Katsotaan mitä aikoi näyttää. En tiedä osaanko mä jaksaa laskea. Kai mä jaksan. Katsotaan otettaisiko vielä paksumpaa puuta. Jaha. Täyttä akkuu pukkaa. 14 tuntia laitoa. Tää voi olla vähän, ettei se. On maailman paras tälle, mutta katsotaan. Menee, mutta ei kovin vauhdilla. No, nyt sama ketjulaippa tässä. Ja hitto, täytyy paino ottaa tähän vielä uusis, kun se oli jotenkin löysä. Mä ihmettelinkin, mikä lammikko mulla se oli. Se oli vähän vuotanut, se ei ollut täys tankki. Se pikkusen karva painaa enemmän kuin mitä oli tossa ensiksi mittaili. Mun täytyy se kohta editeerata sinne uudestaan. Se on vielä täysin vakio. Aika hyvin vetää kyllä täällä 14 sillä 1-1. Aika paljon löystynyt. Venähti ketju. Kuiva. Kettoi. Vähän tulee oksaa vielä sinne. Joo. Katsotaan stihlillä 14 tuuma. Sama ketju. 150 stihli. Oma stihlin laippa, mutta siihen käy sama lenkkimäärä. Sama ketju kuin äsken ekos. Ekoissa.
tiedä, semmoiselta se tuntui. Tuo oksannypylä tuli enemmän siihen, mutta en mä tiedä, sama se. Niin tasasta kuin voi olla, joo. Jaa. Mitäs tästä otettais lopputulemana? Mä tiedän mitä sieltä näkyy. Mä en tiedä näyks mä sieltä olleskaan, mut eikö sen väliä oo. Kuka tämmöstä turpaa jaksaa kattelkaa. Niin tota... Pekko vetää vakiona 2511 kyllä aika hiton hyvin. Se on nyt varmaan joku ihan 30 tankkiä, mut 20 jotain mitä lie. Niin se on aika hyvin ja siihen on nyt säädöt hakeutunut aika hyvin. Ja se kyllä vetää, se vetää aika hyvin. Et siinä on nyt on yläkierrokset säädetty noin 13 000. Voisi pikkusen kiristää jos haluaa, en ole niin kokeillut vielä silleen, mutta nyt se rupeaa pysymään. Että siihen on löytynyt säädöt aika hyvin. Röpötykset on aika pitkät loppunut ja se on niinku kaasuvastaavuus rupeaa olla aika hyvä ja muu. Et se on niinku nyt on aika pitkät sisään ajatunut. Se on kyllä hyvä. Toi batterivehje, se väitetään, että se olisi niinku equal to tuohon 2511 eli saman tasoinen. No ei mun mielestä kyllä ihan ole. Sille on paikkansa. Tuolla yksinelosilla tää nyt ei antanut ihan täyttä kuvaa. Mä sillä tossa oon tehnyt nyt niinku tuoret puut tommosia pienempiä, mitä nyt on ollut semmosia pikkujuttuja. Niin kyllä se niissä vetää aika hyvin kuitenkin. Tuolla 10-tuuma yksinelosilla mä oon sahannut nyt sillä. Niin kyllä se niinku tuoreis puus, kuiva puu on sille vähän myrkkyä. Ei oikein, no multa pientä olisi tuorettakin tossa jotain, mutta tää nyt oli tämmönen testi. En mä tiedä, katsellaan aikoi sitten mitä niistä saa selvää, en mä tiedä saaks niistä mitään selvää, mutta täytyy yrittää niitä siihen katsella vähän editeeraa, mutta katsotaan. Joo, ihan hyvältä tuntuu, pikku tilhi vetää ihan hyvin kanssa, että se on ihan hyvä peli ollut, se ei paljon enempää paina, se on vähän fyysisesti isompia. Siinä ei tota en mä tiedä, toi 2511 se on niinku tosi pieni ja hitto, semmosen kun sais niinku kunnolla viritettynä, niin se olisi hyvä. Siinä vaiheessa voisi rupea unohtaa jo aika monessa tapauksessa, varsinkin oksien kanssa sitten, vaikka olisi isompikin oksia, niin voisi rupea unohtaa tuon isommat kiipeilysahat, että se olisi kyllä käsille hupaa hommaa, säästäisi paljon niveliä ja olkapäitä ja vaikka ja mitä. Joo, mutta semmonen testi tällä kertaa.